Eilen 2 suoraan sunnuntaille, tänään 4 tuossa omassa alkuerän lähdössä. Ja sitten 24 Heidi Mäkelä, Oriveden seudun urheiluautoilijat, KRT-pijat ja Heiniläkin kovan näytön syödä pitkiin 2 lähtöä, 2 ykköstiä. Lohilahti, Leppämäki, Grönroos, Kureen, Akkanen, Häkkinen, Takku, Heinonen, Mäkelä. Ja ei muuta kuin menot. Näitä lähdetään Lohilahti, Leppämäki ja ulkoa Mäkelä. Ja missä se on Häkkinen? Nyt Häkkistä ajatetaan tuonne ulkopuolelle ja pääsee. Ja aivan Juskarvan varas pääsee. Ja on vitosena tässä vaiheessa. Eli vielä ei jatkoon asia. Nyt pitäisi yhden ohi päästä. Ja onko sitten kärjestä Lohilahti? Kyllä vain. Leppämäki kakkosena. Leppämäki sinne kyllä himmaili, koska oli ajoittu. Seuraavaksi Marjanne Grönroosi ja sitten Sari Takku. Viimeistä kertaa ladataan pääsuoralle ja Lohilahti on karannut 30 metrin matkalla tuntiin. Kyllä siellä antaa Leppämäki sitten hieman rauhoitusta tilanteeseen. Tietää, että 4 joukkoa kun mennään se riittää. Mäkelä kolmantena ja mitä sitten tapahtuu tällä pitospaikalla. Vielä tilanne muuttumaton. Heinonen Karolina ja sellaisena Häkkinen vitosena. Ja nyt Häkkinen päättää tuonne sisäpuolelle. Kokeile oli liikaa välimatkaa tuossa Karoliinaan nähden.